No niin Krista, onneksi olkoon ehdokkuudesta. Millaisilla mielillä lähdet tähän iltaan? No erittäin hyvillä mielin. Ainahan se on ihanaa saada joku tunnustus omasta työstään, niin tosi kiva tää on. Me oltiin Elenan kanssa vähän laittautumassa ja tosi hyvillä mieli. Aika vähän itse asiassa jännittää, tuntuu aika semmoiselta mukavalta. Niin sulle alkaa olla tuttua jo toi palkintojen hakeminen. No en mä tiedä siitä, mutta en mä osaa sanoa. Siis, tää tuntuu vaan niinku tosi kivalta. Aika rauhallinen olo ja silleen niinku kiva, että on kavereiden kanssa ehdolla ja kaikki tutut täällä ja se on kivaa. Millainen maku sulle jäi Bulletsista? Hyvä maku, se oli iso sarja ja enskarista. Mähän en ole nähnyt kaikkia jaksoja, mutta mitä olen kuullut ihmisiltä, niin se on saanut hirveän hyvän vastaanoton. Niin tosi kivahan se on, tosi hyvä maku.